Helloust! Me käytetään taas mun mikroa kuvaustelineenä. Tänään mä haluaisin tehdä kanasalaatin, mutta meillä ei ole salaattia. Joten me tehdään varmaan riisiä ja kanaa. Tää on CS-videossa ostettu broilerin filesuikale. Ensin meidän pitää etsiä riisi. Onko tämä riisi? Tämä on riisi. Miten tehdään riisiä? Tää on jotain, mitä mä en tiedä. Vettä. Joo, asia selvä. Toi 2 annosta riisiä kuulostaa aika hyvältä, joten me pistetään luikauksella ohjeiden mukaan riisiä. Ilmeisesti ohjeiden mukaan tästä pitäisi tulla riisiä. Mä en tiedä, mä en osaa, mä en ymmärrä, mä en oo mikään nainen. Alisan pitäisi olla täällä näin tekemässä. Meillä on muuten vieläkin käytössä tää uijopannu. Se toimii, se vaan on vähän kovia kokenut. Mä hajotin sen muutossa. Se on ihan hyvä. Meillä ei ole tietenkään oikeeta sipulia. Okei, tää on keittojuureksi, ei oo sipulia. Käytetään keittojuureksi, koska meillä on gangstoi, vaikka tää ei keitto. Meillä on taas näitä paskasipuleita, mikä on not ideal, mutta ei oo oikeet sipul. Mutta meillä on oikeita valkosipulia. Mä en vaan tiedä yhtään, mitä näillä kuuluis tehdä. Pitäisikö mun ottaa täältä semmonen kynsi ja vaan droppaa se tonne ineen? Miten tää toimii? Semmonen. Meidän interwebs-ohjeiden mukaan meidän kuuluu hajottaa se. Tää on aika kova. Onkohan tää... Tää on varmaan pilalla, koska se ei näyttänyt noin vaikealta siinä videossa. No ei sitten, ei oo pakko. En ois halunnutkaan syödä valkosipulia. Nyt me avataan tää. Tää on yhdellä kädellä hyvin helppoa, kuten huomaatte. Älkää koskaan leikatko itseänne kohti. Aina poispäin itestä. Tosi moni siellä niin luikauksella valitti meikäläisen rasvan käytöstä, mutta... 1, tää on paskapannu. 2, mä painan joku 54 kiloa. Et, niin kun lisärasva ei ole paitteeksi. Mä saan laittaa ihan niin paljon rasvaa kuin mä haluan. Enkä mä edes tykkää kauheasti kanasta. Tää näyttää siltä, että tää päättyy huonosti. Tää pitäis kaapia, mut mulla on vaan yksi käsi käytössä. Ne on ulkona luotosta. Tulee tästä riisiä. Mä en tiedä. Mutta tää ainakin tuoksuu kanalle. Että tästä tulee varmaan kanaa. Onko mulla kontentti lopussa ja mä yritän taikoa sitä väkisin tekemällä kanaa? Ei. Pois se minusta. Kattokaa, nyt tulee kontentti, kun mä tiputan tämän. Kato, se oli kontenttia. Mä voisin paiskoa lisää tavaroita, niin... Ihmiset. Is this funny? Is that funny? Are you laughing, Ispani? Nyt mä käytän mun lääkekaappia kuvaustelineenä. Mä voisin näyttää teille, täällä on. Tässä on Ibumax 400 milligrammaa. Näin me päästään lähemmäksi 10 minuuttia, kun mä näyttelen teille mun Ibumaxit, saatana. Tää alkaa olemaan oikeesti aika Pasi Viherhotier vlogi. Ei me... Pasi on alko, et me, se ei häiritse mua. Luikautetaan sinne suomalaiset sipulikuutiot. Tässä nyt ei valitettavasti ole dinosaurusta tällä kertaa paketissa, mutta... Tää varmaan toimii kanssa. Onko siinä tarpeeksi sipulia? En tiedä. Laitetaan vielä vähän enemmän. Sipuli on hyvää. Nam nam, tämähän tuoksuu kanalle. Tuleeko sieltä riisiä? Mä en... Onks tää riisiä? Mä en tiedä. Nyt mä näytän, miten ruokaa mauttaan. Eli meillä nyt täällä ei ole kaapissa ihan hirveästi mitään. Otetaan tää suola, minkä mä kaikki tiputin viime jaksossa lattialle. Ja sitten... Sitten me heitetään sitä vaikka ton verran. Mä en tiedä, miten näitä kuuluu maustaa, mutta mä yleensä joloon. Ja sit se ei joko maistu miltään tai sit se maistuu liikaa. Sitten me heitetään täältä muita asioita. No valkosipulia. Valkosipulia pitää laittaa aina ihan kaikkeen, kun noi meidän valkosipulijutut ei toiminut. Niin, isketään sinne niin valkosipulia. Sitten mä muistaakseni tässä lukee, tässä, että sopii kanaruokiin. Tässä kurryssä. Niin me laitetaan sinne vähän kurryä, koska se sopii kanaruokiin. Noin. Nyt se on. Mä en tiedä, miten noi mausteet meni. Ja sinne tippu kanaa, mutta ehkä tästä vielä ruokaa tulee. Sitten me pistetään vähän keittojuureksia, koska me pistetään tänne kasviksia, vaikka nää onkin keittoa varten tarkoitettu, niin en mä tiedä kai, porkkana sopii ihan kaikkee. Tai mitä tässä nyt sitten ikinä onkaan. Nyt kun niitä vaan tulis täältä lisää, kun saa jaettua. Onko tää hauskaa? Onko tää enää hauskaa? Nää on nyt kaikki lattialla, mun pitää siivottaa tää voi. Bonusvinkki. Näitä olisi kannattanut nämä sekoittaa, koska nää on juuttunut vähän pohjaan kiinni. En tiedä, onko... Onko
laitetaan nyt riisiä. Laitetaanko me sinne vielä vähän vettä, niin sit se on aivan varmasti riisiä. Mä vaan niinku arvioin sen veden mitan ja mä oon aika huono arvioimaan asioita. Et me laitetaan sinne lisää. Kattokaas, kattokaas mitä mä oon oppinut. Me laitetaan tänne vähän tämmöstä, tää on 15% ruokaa. Laitetaan tänne. Että mä en tiedä myydäänkö jotain 100% ruokaa. Se on kanssa jännä, kun Hesessä on noita herkkupirtelöitä, mutta siellä ei ole normaaleja pirtelöitä, että voiko sen saada jotenkin ilman sitä herkkua. Mutta näin. Tätä kun pistetään tänne, tätä on aika vähän, sitä pitäisi olla enemmän. Mutta tästä maagisesti jostain syystä tulee kastike. Mä en tiedä, millä fysiikan lailla se toimii, koska eihän kerma maistu hyvälle. Mutta kohta se maistuu kanalle. Ja mä en oo ikinä ymmärtänyt tätä, mutta tää on ihan hyvä vinkki, saa aika helposti tämmösen nopeen kastikkeen. Ja onko tää riisiä? Se on nyt vähän kosteeta. Kai se tarkoittaa, että se onnistuu, jos ei ne ime enää vettä, eikö? Nyt meidän pitää kaivaa harja ja siivota tää kontenttisotku. Silloin kun tää video tulee ulos, eli no mä kuvaan tätä nyt tiistaina, mutta tää tulee todennäköisesti avaat perjantaina ulos, niin mä olen ollut suorittamassa 10:00, eli 3 tuntia sitten, jos katsot tätä nyt, kun kello on sitä, mitä se on silloin, kun tää video tulee ulos. Niin mä oon ollut 3 tuntia sitten suorittamassa teoriakoetta. Toivotaan, että mä onnistuin ja sain hyvät pisteet. Joten tää nyt nää ei ime enää vettä, eli me laitettiin sitä liikaa, kai. Mä en tiedä, miten riisi toimii. Riisi on aika mysteeri, se on aika jännä. Mulla on hius tossa jumissa. Ja tässä, tänne olisi pitänyt laittaa paljon enemmän sitä kermaa. Toi nyt ei oikein oo kastike. Se on vaan kanaa, mutta ehkä tää maistuu hyvälle. Muistin just, että ohjeessa luki, että tonnekin pitäisi laittaa suolaa. Mä en tiedä, onko tää nyt myöhäistä tässä vaiheessa, mutta vähän. Noi. Oho! Oho! Sinnehän meni paljon suolaa. Toivotaan, että näin. Ja sitten mä muistin, että tos pistää noin, mixed pepper tänne. Tää ei onnistu yhdellä kädellä. Tai no nää mä onnistuu. Okei, ei onnistu. Hökäle, tiedäksä mitä tässä ruuassa on? Tässä on lintu. Teidänlainen lintu on tässä. Ja jos te vielä hajotatte paikkoja, niin te löydätte itsenne tästä samasta kuosista. Onko asia ymmärretty? Nyt meillä on moment of truth. Tuliko tästä kanasta kypsää? John. Okei, se ei, riisi ei ole vielä valmis, mutta se on ihan hyvää.